Hanna Aatos Tähtinen. Hän on aloittanut hevosurheilun aikuisiällä, kun tyttärille on hankittu hevonen. Vuosien aikana hän on viettänyt paljon aikaa hevosten parissa ja ratsastellut pitkiä maastolenkkejä. Seura- ja aluetasoneista kilpailuita on kierrelty melko aktiivisesti ja nyt neljättä kertaa veteraanikilpailussa. Tämänhetkinen hevonen on tyttären omistava 7-vuotias tamma Davina. Luokassa kolmantena Aatos Tähtinen, Davina, Turun ratsastajista. Tulos uusinnasta 8 virhepistettä, aika 38.52. Ja paras mieseste ratsastaja veteraaniratsastajien mestaruuksissa vuosimallia 2014. Tänä vuonna Aatos Tähtinen, Davina, ja hänet palkitaan siis Lasse Peussan lahjoittamalla kiertopalkinnolla.